sellaista, että mä tuun aloittaa tekemään YouTube-videoita. Eli joo, tää tulee olemaan ensimmäinen video, joka mä oon aiemmin tehnyt YouTube-videoita, mutta ne meni ihan huonosti, mutta aion tehdä uusi puhelin ja kaikkea, niin joo. Ja mä kuvaan puhelimella, et joo. Ja mä oon 12 täyteen. Tässä kuukaudessa 13. Sitten vielä, että mä oon Jasmine Salminen ja asun Salossa ja pelaan jalkapalloa. Ja jalkapallo ja koulu ottaa niinku tosi paljon aikaa mulle, että joka päivä ei tule tulemaan videoita, mut mä teen ehkä tänään 2, eli tää ja 1 toinen. Ja ehkä mä ehkä teen tänään 2. Mutta muuten teen aina yhden niinku videon per päivä. Voi tulla, joskus tulee useammin, joskus ei tule useammin ja niin. Et niinku yritän pitää tätä tahtia, että 1 video per päivä. Ja joo, mä ajattelin tehdä tätä, koska siis aloittaa näiden videoiden tekemisen, koska mä täytän 13 ja mä haluan niinku toteuttaa niinku haaveeni. Se silleen luulen. Mutta joo, olen suomenruotsalainen, niin älkää tulko sanomaan, että joo, sä sanoit väärin sille, että ei saa alkaa kinastelee, please, koska en tykkää siitä. Mutta te voitte vaan tulla sanomaan, että sä sanoit sen vaan väärin. Ja silleen, koska muuten se ärsyttää, jos tuutte sanomaan silleen jotakin vihakommentteja, mutta mä tiedän, että videoihin tulee vihakommentteja, niin se voi olla, että joskus tuleekin vihakommentteja, mutta en ihan lue niitä vihakommentteja, että mä ignoraan ne, niinku ne menee sivulle ja luen kaikki enää kivat kommentit. Joten joo, moikka! Tää oli mun ensimmäinen video, niin kuin mä sanoin jo. Et moikka!